kansanäätymisenä. Ja nytten jatkuu. Niin mä katon. Onks mun... Näkyyköhän tos mun... Mä en katsoa mun nimestä. Se ei tuu. Se ei tuu sinne. Se tulee. No. Se tulee. Nolla tyyppiä kattomassa. No. Nyt tämä on vahtamisen sisään. Joo. No nyt tänne katsomaan, että mitä muuta, mitä on tänne muuttunut. Tää on ihan... Tänne on tullut uusi eventti. Kiva! On tullut tämmöstä. Kaikkia aseita. Pistäkää sinne muuta. Katso vielä vähän, mitä täällä on. Täällä on ihan samat, mutta tänne on tullut tämmöistä kaksi. Ja miten mä, pistäkää kommentteja, että mitä mä teen. Ostaaks mä Skarin, joka mulla on ollut, mutta se on mennyt rikki. Skarin, Reaganin, Popper Chappin, siis tuon pitää vielä kerätä, tai Stepsingon. Minkä mä näistä ostan? Elikkä mä ootan vastauksia, että niitä tosilleen. Mä palaan kohta tuon samaan, mutta tänne on tullut nyt iten toppiin tämmönen linjaatta. Legendary Trolls tässä maailma. Ne saada Snowflake-tikkettejä. Molly! Oh yeah, ooh, right, just a little to the left, thank you. Guffaw and such! What novel amusement! Okei, kiva täällä ei oo oikein tapahtunut mitään. Mä en plankkarta on, niin vähän se ainakin asetuksia on. Mitään ei oo. No nyt ei lakaa enää tossa. Ei pitää lakaa. Jos mä pistän täysillä asetukset, niin mitä sitten mä tehdään edes? Okei, se ei... Kato. No sen ei pitäisi. Mä en plankkertaa Storm sieltä. Tämmönen. Mä voin mennä pois. Mä oon ihan hieno. Mutta näyttää. Sitten mennään tonne. Käyn hakee ehkä mun reservoi. Ota vähän näitä. Sitten kun on tää pääs noiden mennään kuestin. Sitten mennään matsiin, mitä mulla voi saada. Mä en voi saada kauheasti kaikkea. Hero XP:tä. Hero XP:tä ja kultaa. Sitten vaan matsiin. Ei oo kauhean vaikee. Kahden pääkallon. Eikä siinä ei tarvitse mitään. Tää on helppo, mutta pitäis olla. Neljä tyyppiä on kattomassa livestriä. Ja kommenttiin, ketkä te olette se kaikki neljä. Tai olisi ihan kiva nähdä tai kiva niinku tietää. Tai kiva niinku. No.
Lars is standing by to gather storm intel, Commander. Let's launch that van. Fill her up if you'd be so kind. I need to get back up in those clouds. We're headed your way. Make sure to collect any blue glow you see. Pistää kommenttia, kun mä oon sen reikanin. Mä perään kuitenkin. Mulla on kultaa, niin mä ostan niistä sen. Ihan lähellä alkuun, että mä sitten näkee sen. Joo. Lakaa tästä ihan niinku. Elektroninen tali. Mä oon niin, että mulla pitäis kyllä olla miekka. Ei täällä oo oikein mitäänkään. Voit miettiä. Mä veikkaan, että mä haluaisin kuulostaa sen miekkaa. Thank you.
Miksi täällä on nyt se? Add blue glow to prepare for liftoff. We've got a bonus in play. Marching. No can do. We're not gonna. Serious? Double jump! Smoke!
More blue glow. Add blue glow and get ready to defend the van. Flip the switch when you're ready. We've got a bonus in play. Come on.
Avoid that. You know if they are when you die. Really poor like that. I'm yet to let them go like that. Of a master. Yes. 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 Feast on Gina. I hope that's not a goal. Niitä kommentteja. I did it. Robot? I think I just recorded spontaneous mass cyclogenesis. Can you put that in Laybot's terms? The space hole just projectile barfed a spicy puddle of storm systems. Lars, okay, first, we're not calling them space holes. Oh, there it goes again. Oh, that is gnarly. We gotta cram a cork in that space hole fast. Send us your data and we'll get started. Lars, data analysis in progress. Commander, I've got a fix on Pop's location. Wait, I've got another location? That must be an error. Another location? I'm getting hits for Pop everywhere. It's almost like he exploded. Okay, maybe Pop is fine. Maybe he just saw the rift and... Onko sulla, tai missä sulla on, tai siis tiedät sä siitä Viin värityspelistä? Stand by for an important Hello. Weather alert. Hello. Wait a minute. Hello. Wait a minute. Listen, you hear me? Yes. I need to found the mimic chest. Can you help me? ועוד אחד בעליל שיש כאילו תאיבה כזו שאתה פותח ואז יצא מן הזומבי וצריך להרוג אותו דרך יש להרוג 8 כאלה ואז אני מקבל את הבטל פוס ויוצא משם זומבי ואתה צריך להרוג אותו I don't understand you No, I now Okay Listen, I need to found a mimp chest So let's scratch it, okay? Okay If you found to so save me, okay? יול! מי שר את זה עכשיו? אמר שזה דיבור מהמשחק, יול! זה דיבור משהו מהמשחק שרה עם נתי אותה, היא לא יודעת. אה, צחוק!
פלזי? מה זה השם הזה שיש כאן? פלזי, לא יודע מה. פלזי. אינאום. פלזי, פלזי. Yes, Tutemer, then. Niin, se on Fortnite season 7. Fortnite on nyt Battle Royale. Ei se ole enää se. Oh. Sulla lukee siellä live chat. Sä katkasit sen vanhan, eiks niin? Enne. No, mitä tää muuttui sitten? Live chatissa on mun mielestä ne kaikki, mitä kommentteja siellä on. Tässä pitää lukea Fortnite 7 season. Se on sen nimi. Joo, sen... mut se pitää lukea tästä. Tossa on nimi. Tossa lukee aina nimi. Se on live chatti. Live chatti tarkoittaa sitä. Tai se on niinku tossa, että niin, jos se on niinku... Aha, okei. Okay. Ymmärsin. Ymmärsin väärin. Se on niinku, että... Mut eikö sä pelaa nyt tätä? Eikö sä pelaa tätä? Day of the World ja Battle Royale on samassa kuin toi... Toi. Jos mene sä nyt pois. Noni, muuttukohan se sinne. En tiedä. Mä eikö sä käännät? Päivillä. Miten päivillä? Päivillä. Sinne YouTubeen ja ulos. Okei. Okay. Mä vaan koitan sitä, että kun kaikki muutkin, kun ne vaihtaa peliä, niin ne kertoo. Jos sä yhtäkkiä rupeat pelaa paskalla siinä, se lukee vaan... Ha! Vengeance! The balloon has landed. Defend that data. Retreat.
it is. Looking good. We lost a file. Another file! Is looking good. Mä olen jo pyöräkö. Mä menen. You know the drill. Stay cool, don't die, kill clouds. Bonus challenge is now available. We need more people like you. Load up!
aika mutta pitkä tehty. Sitä on helppo. Ja mä voin saada jotain pitäisiä loppuja. Target located. Drop the Atlas on the target when you're ready. Nice work. Add blue glow to the Atlas. Open mission control when you're ready to begin. That's enough blue glow. Voisi ottaa itse asiassa tämä. You got this, Commander! Storm creeps! Taking damage. All hands, Atlas under attack. Dead hands off our laser! Look out! Atlas needs help! Here goes! Ha ha!
God do you keep falling? Hey, now. Done, Commander. Tämä on niin kuin, että saa niin kuin silleen.
Vieläkään ees. Noni! Sitten on sen... Eli, ostaako mä Frostbite? Tätä ei kyllä itse. Ei kun en mä osta sitä. Tää ei oo yhtä hyvä. Tää on ihan... Skari, Reikan on tietenkin vastaan. Tekis meillä ostaa tää chappiase. Mut tää sinkovi on aika hyvä. Tää on helppo rakentaa. Sitten tuo... Tai sit mun... Ai... Tää reikä. En halua ostaa noita kalliimpia, koska en oo ihan niin hyvistä. Se voi jotain kaarin tästä. Nää oli mun ostokset. Ostaa vielä pari näitä tai jotain. Tää on nyt tämmönen. Ne meni kaikki. Ehkä tän päivän striimi. Taisi olla kai tässä. Käyn vielä pistämässä kolmeksan pulkkeja, jos sinne menisi pari juttua. Mistä näin flinkkaa? Näin. Näin patrovaardeja, näin ei tee mitään. Mitä mulla spikes? No. No nää mä kyllä. Mä pistän nää mä. Näitä mä kuitenkaan. Event people. Ja rescue trooperi. Paljonko tästä saa? Aika muuten paljon. Pistä nyt tämmösen. Paljon paremmin. No niin, mitä mä saan? Legendary food. Saan kohta tuon. Mitä vaan pistää näitä. Mulla on kaksi näitä. Pistän paremman. Nyt en kyllä pistä. Mä en tarvitse näitä. Thank you.
tämän. Tämä on se, mitä mä haluan. Mä voin pistää varmaan tän. Mä en tätä koskaan ole rakennakaan tämän elegansi mitään. En mä sitä haluaa. Kuitenkin sitä kuulee. Tää on ihan hyvä, että tällä ei tehty mitään. You pick me! Oh, stop you! Oni hyvä. Shine! Oh! Check it out! Ei, mä saan noita. Ooh, that's creepy. All right, let's do this. Adios. Enjoy. Että me pistän mun parhaimmat kaikki. Kaikki parhaimmat. Siis kaikki. Siis mä en pistä mun parhainta, mä pistän mun huonoimmat. Kaikki huonoimmat tänne. Kun mulla on niitä paljon parhaimpia. Old Anders, onko pesiä? Goodbye. Tämäkin ei ole niin hyvä, niin sitä pystyy levittämään. Mä en nyt oikein. Mitä se kyllä? Onko se?
tää laserakse on niin paljon levennä. Alkaa olemaan miten kaikki. Nyt oikeesti. Mulla on pakko pistää jotain. Tän voi kyllä anslottaa jo tänne. Jos mä sitä tarvitsen, niin mä anslottaan. Sain näitä. Mietin tänne. Se on kaksi. Kiva. Jos mä evoluoisin. Joo, nyt on aika mennä testaamaan niitä aseita, mitä mä saan. Mennään mappiin ja otetaan. Olemmepa se tormi silti. Itse en saa enää ne. Katon täältä. Oliko se joku? Mille piti mennä? Ei sun pitää päästä. Ei ole se. Elikkä se pitää olla... Jos tää on se ku... Right the lightning. No kai tää raittelait. Elikkä tämmösiä. Kiva. Joten kerran on niitä poppia. An important weather alert. If
You can find all the pieces of my friend, who I've betrayed, and maybe killed. Then maybe I can fix this. Please hurry. Yes, Eddie. No niin, mä sain eili tehtävän. Eli nyt mä sain. Kun mä liivasin. Ei, Storm sieltä väärä. Kun pääsee tuon Battle Royaleen. Battle Royale? Muuten. Battle Royale. Copper Putskutin. Red Clipper, Copper Putskutin. Copper Putskutin. Pummeler. Niin siitä itseä tuommoisen. Mut viimeinen taso. Saa herätä. Ja niin. Mä menen. Right the light. No niin, hyvä, hyvä ja vielä 100. Hyvä. Mä katson nyt streamin kokonaan läpi. Could you be so kind? I need to get back up in those clouds. We're headed your way. Make sure to collect any blue glow you see. Stand by for an important weather alert. Miksi mulla on nää ihan huono? No mä nyt rakennan tämän. Sitten mä rakentaa tämä seuraavaksi. Mä rakennan nyt tämä. En tiedä, mutta tämä on ainakin rakennan. Tää kuluttaa mitä ammuksia. Tää kuluttaa. If you can find all the pieces of my friend, who I've betrayed and maybe killed, then maybe I can fix this. Please hurry. Add blue glow to prepare for liftoff. I need help. Stormtroopers. Got the first.
We've got a bonus in play. No, don't bite. Careful, this up. More blue glow. Add blue glow and get ready to defend the band. Yeah. Flip the switch when you're ready. It's smoke. Drones has taken damage. We can't let the Husks destroy the drone.
Head to the crash site. Sí, en dos horas tan para el stream.